Sitten on näköjään täällä tällaista tarkastelua. Terve! Kieltäydyn oikeuden, tai siis korkeimman oikeuden päätökseen vedoten kieltäydyn puhaltamasta. Minkäs korkeimman oikeuden päätökseen vetoa? Siihen kun joku autoilija oli pysäytetty jossain ratsiassa ja hän oli kieltäytynyt tuolta puhaltamasta, niin siihen on täysin oikeus. Tosikin teillä on oikeus viedä, mutta saatana tarkkuusalkometri, jos katsot aiheelliseksi, niin minua viedä jonnekin. No ihan teistä kiinni. Mullahan on valmiissa maailmassa aikaa tässä näin. No mitenkäs me Tommi tehdään, kun herra ei suostu puhaltamaan. Et voit kyllä periaatteessa ihan tehdä mitä haluat, mutta yhteiskunta kriittinen vastainen olen ja näin kieltäydyn tästä kyseisestä toimenpiteestä. Voin lähteä kyllä tarkkuusalkometriin, koska en ole ikinä nähnyt sellaista laitetta. Olen monta kertaa yrittänyt pyytää kyseiseen laitteeseen pääsyä. Joo. Etpä sinä ainakaan kyllä humalaiselta vaikuta. No, että mä olen viimeksi juonut perjantaina viinaa, että joo, lähdetään nyt siitä liikenteeseen. Et ensi perjantaina, jos maistelis taas vähän se, että siellä on jännä paikka olla pitää tässä ratsioita. Onhan tietysti ihan hyvä tehdä näitä ratsioita, mutta niin, satuttiin pyörimään täällä ja katsottiin vähän, oli turhan paljon liikennettä tuossa, kun ei joku toinen alkometri on jossain, onkohan huollossa tai jossain, niin kun yksi alkometri, niin vaikea on molemmista suunnista pysäyttää isolla tiellä. Niin, kyllä. Niin, no joo, se on ehkä näin. No, mitäs työ funtsitte? Katsotaan vaan, että onko autossa kaikki kunnossa. Että oo. Joo, just katoin muuten vittu rekisteriotteesta, että milloin tää paska pitäisi katsastaa, niin näköjään joulukuun viimeinen aika. Ja koiraakin paskannuttais, että mä just menossa kaverille tässä tätä, pitäisi laittaa vähän systeemiä kuntoon. No niin. Joo, ja mä oon tohon parin sadan metrin päähän taas menossa. Kerkäsin jo lykäsiä tänkin tästä helvettiin, että silleen. No. Mutta haluatko kortin nähdä? Kyllä mä sen totta no, kai ihme. Mä sen totta kai. Ohota, kohta pääset kuule. Totakaan ei voi enää, mua vituttaa tää nykyyhteiskunta, tää on niin perseestä kuin olla ja osaa. Totakaan et voi enää mennä korottamaan, kun siitä tulee määräaikainen, niin kuin tiedät. Jos mä menen korottamaan syystä vaikka toisesta sinne C-kirjaimen, niin jos mä sattuisin tarviimaan, niin minkä vitun takia mä en saa tuolla samalla voimassaoloajalla pitää sitä korttia? Kerro mulle miksi. Se on se ajokorttilaki uudistus, mutta tiedätkö, että tuo sinun korttis mennee 2033 joka tapauksessa. Ai vaikka tässä lukee 2036? Kyllä, mulla lukee 2061, se mennee 33. Kerroppa mihin vitun lakiasetukseen toi nyt perustuu. Ajokorttilaki. Mä olen maksanut saatana tästä kortista käsittääkseni sillä ehdolla, että tuossa on tästähän mä rupeen muuten valittamaan saatana. Onko se direktiivi vai onko se suomalainen? Kirjoitat Finlexin ajokorttilaki. Niin? Ja sieltä etit sitten, siinä löytyy, siinä viitataan tähän asetukseen ajokorttilaitoon. Siis tämähän on niin saatanan karseeta kyttäystä tää koko yhteiskunta, että vittu, mä sanon ihan oikeesti suoraan. Siinä on sulle Miks te teette tällaisia hommia, saatana, täällä tien päälle? Miks te ette jumalauta oikeesti voi niinku protestoida? Foppakii vaan päivittää jumalautassa ja Facebookissa niitä juttuja. Mutta siis tällaisia, eiks nää nyt ois voinut saanut olla rauhassa? Lähdetään soveltamaan näitä saatana pykäliä niihin uusiin kortteihin, mitä tulee. Eikö? Se on herrojen päätettävä. Ei vittu saatana oikeesti, perkele mä sanon. Se on kuulemma ehdokkaana se foppa, mutta minkä puolueen porukkaa se on? En tiedä yhtä. Joo. Mut hei, kiitos sulle, mä lähden korjauttaa autoa tässä nyt. Palataan, morjes. Näin, se on oikeesti juttu ihmiset silleen, että sitä puhallusta ei tarvitse suorittaa.